Okei, ja tervepä tuloa tänne UFOn maailmaan taas tänään. Pelataanpa vähän sen eteenpäin taas. Viime kerralla en muista mitä tehtiin. Tarvittiin duikka alienit turpaa pikkasen. Ja sillä lailla. Mitäs meillä on täällä? Mindprobe. Niin, saatiin noita näköjään muistaakseni. Joo, saatiin näitä personal armoreita pikkasen ja niitä nyt on tulossa lisää. 6 päivää 16 tuntia kestää, että tullaan tonne valmiiksi, niin katsotaan sitä base informationista. Porukkaa mahtuu vielä jonkun verran. Voitais vähän engineerejä tilata muistaakseni. En muista tilattiinko, mutta hei. Kun katsotaan vielä ihan tolleen, kuinka paljon me mahtuu noita. 0/50. Okei. Okay. Elikkä, mitäs pakkia? Tostahan se on. Workshops. 62/100. Right. Tilaa taas niitä, ei tuota. Tuelta noin. Engineerit, otetaan niitä 8/13. Right. Joo. Mennäpä päivällä eteenpäin. Siinä tuli engineerejä. Heitetään ne tonne dusailemaan meille vähän jutskiin. Noin. 64 trees on niitä siellä, niin very small ja very high ja west ja tollaista noin, ja siellä on floatereita. No tulossa tänne päin. Vedetään ykköselle, jos saatais vaikka alas sieltä, niin sinnehän se menee karkuun. Sinne vaan mennään. Sehän menee hirveetä settiä karkuun. Tonne noin. Sinne se tippuu Norja. Ai vitsi, täällä oli tää plasma täällä sittenkin. Grasslands, nice. Siitä on varmaan paljon jäänyt jäljelle. Ei mitään, otetaan meidän Sky Ranger, menee tutkimaan asiaa. Tuleeko yö? Tuleeko yö mission? Oi, vähän hienoa. Eikä seivattu. Erittäin hienoa. Nyt luotetaan jengiin niin paljon, että ei seivata missään vaiheessa elämää. Joo, noi stunroditkin on ihan turhaan mukana ollut, koskaan käytänyt niitä. Mutta ei se väärin ole. Okei, eli siellä on Samuel ja Adam on näkään medikit tänään. Tässä on tää lippaita, boys. Kevin Miller, Henrillä on lipasta, kaikilla on lipasta, alright. Mennään eteenpäin. Ja heti näkyy kaveri. On mut aika erikoisen näköinen maasto. Aika makea. No, mutta tossa tankilla on paskaks kaikki. Minne niin pau. Suoraan selkeä. Sytty tulee. Aika hullu. Jumakaata. Mennään tänne tankilla tänne päin. Joo, ei kyllä tämmösiä karttoja ihan hirveesti näkynyt. Katsotaas karttaa. Katsotaas tonne päin. Siihen mitä. Ihan jees. Ollaan niinku jossain vuoristossa. Mikäs se oli? En tiedä. Tää onkin hyvä, voidaan mennä tänne piiloon. Johnson kyllä jää tohon nyt vähän pahasti tohon noin. Mut ei se määrin oo. Bernardi lähtee tonne kikkailemaan. Siihen vaan. Kevin Miller voisi lähteä takaisin sisälle näköjään. Cool. Kevin menee tänne. Ja Sergei Kolotov liikkuu taas kuin pieni eläin. Tuohon noin tankin viereen. Olisiko tuolla meidän UFO on? Siellä on UFO. Toi on kyllä erittäin pahasti tossa nyt. Tonne vaan, ja jonon jatkoksi. Rene menee tonne. Siinä vaan hirveä kasa, ja sit tulee joku stunbommi tai joku muu kiva paukku, niin sit siinä ollaankin. Kaikki menee nukkumaan. Nää kaksi horovoa sieltä tän sisälle.
Noin. Siellä näkyy. Yksi uuno. Okei. Okay. Adami pistää autossa tila ässi. No. Aika kova jätkä. Toinenkin olisi osunut. Mennään tohon noin. Ja kyykitään siinä. Tää jätkä menee tonne. Tohon noin tsiikailemään tonne päin. Näkyykö se mitä? Siinä on ovi. Tota, mennään ihan vaan tohon noin. Ihan varmuuden vuoksi. Mennään kyykkyyn vielä. Oli nimittäin sen verta pelottava näköinen paikka, niin... Päästäänkö tohon? Joo, päästi. Ollaan nyt siinäkään. Mennään tonne. Takaisinpäin. Tiputtiin. Very cool. Mennään tankilla. Se näkee jotain. Sekin sytty tulee. Vähän siistiä. Nyt tee pelleillä. Sergei menee tuohon tankin taakse piiloon. Ihmettelee siinä maailmanmenoa. Samuel menee tänne kattoo, onks tää ketään? Mä luulen, että ei oo. Joo, ei siellä ketään. Kevini tulee kaveriksi tohon noin. Siihen kökkimään. Mä vielä yhden eteenpäin tohon noin. Mennät kyykkyyn. Kiva. Tää vois mennä tonne. Noin. David lähtee tänne näiden 2-3 sankarin kaan. Ja kökkimään. Henry menee tohon. Noin. Sit katsotaan, kun jengi kuolee. Ei edes kuollu. Vähän ehkä jännitin. Tankki menee tänne. Siihen jäi. Ei ois katto rikki tossa upossa. Aika nihkeet. Vaikka plasmalla tykitettiin ihan saatanasti. Mennään tohon puohon noin ja kökkimään. Hui helvetti. Mene tohon ton kiven taakse. Tohon noin. Nice. Tota, perska menee tohon noin. Hyppäät sieltä vaan alas. Hyvä. Ei tunnu missään. Leijala vaan. Siihen niin. Okei, tuolla on joku örkki tuolla noin. Mennään tota... Mennään tohon piiloon. Tuohon niin siis. Noin. Oho, ups. Sitten mennään näillä kailla tänne. Juhu! No se ei pitkälle päässy. No. Sit kuollaan. Ei kuoltu. Vähän siistiä. Sit vaan piirittämään ufoa. Oh shit, älä ammu. Hullu örkki. Okei, okay, se on siellä jossain. Jossain ikävästi. Mennäänpä tuolta. Oh, nyt näkyy. Siinä. Jumakaata. Kuinka paljon tuolla elämää? Ei elämää kuin aikaa. 17 haluaa ampua. Nyt kyllä vähän jännittää, jos täällä ampuu, niin... Ampuu salai tota noin siellä selkää. Kui sännään tota noin. No.
Mut jos se tulee tosta, niin tää ampuu sitä naamaa. Toivottavasti. En kyllä viitti ampua. Tää ihan saalee ampua tuohon maa tosta. Tähän vaan tonne piiloon tosta. Tää vois lähdy donne noin. Ei oo mitään sielläkään. Näkisköhän tääs? Kokeillaan. Ei nää. Vähän ehkä. No, katsotaan mitä käy. Mä luulen, että kohta kuolee joku. Siel menee. Tuli siitä vaan tolleen. Jumman kautta nyt hirveä taistelu. Jes, sinne kuoli. Very cool. Kaikki kuolee. Nyt näkyy. Se on tossa keskellä jossain. Tossa. Hehe. Mennä piiloon. Sinne vaan. Okei. Sergei. Avaa oven. Ei näe ketään, menee tonne. Tää on nyt vähän paha, kun ei jäänyt hirveesti aikaa näille sankareille, niin... Ne voi saada vähän dunkkuu se, jos kun tulee ampumaan. Okei, se yksi kuoli tonne noin. Erittäin hyvä. Voidaan lähteä liikkeelle. Tohon vaan. Tää näkee jonku. Siellä on örkki. Ammu se kuoliaks. Hyvä. Ai hitto, mä tykkään näistä heavy plasmoista. Ne vaan niinku kuolee, kun sillä osuu. Ups. Pistetään Rene tohon noin. Joo. Sitten tohon noin toi Adami. Tohon kun tulee keskelle granaatti, niin kaikki kuolee. Se on ihan jees. Okei, siellä ei ole ketään. Sä voit jäädä siihen kökkiin. Katsotaas nyt. Siellä on se yksi alieni siellä jossain. Ui vitsi! Mistä se oli menossa minne päin jonnekin? Onko se yksi vielä tää? Ei. Ei näy! Mihinkä se meni piiloon? Tuolla se on. Onko se maassa vai? On se maassa. Sinä ammut sen kuoliaaksi. Oh, ampu ohi. Sinne niin hyvä. Hieno mies. Noni, osuhan se. Sille ei muuta ollut asetta. Eikö se panikoi vissä? Eikö se kuollu edes? Erittäin hienoa. Saadaan elävä floatteri. Ehkä. Oho, meepä kyykkyy vielä. Mennään tolla tonne. Mennään tonne kiven taakse piiloon. Tohon noin. Onko tää sisällä enää ketä? Kyllä täällä pitäisi olla ainakin kuullut semmosia ääniä äsken. Mennään tohon kaikki kuljumaan. Tuohon noin. Noho. Sieltä jos tuutte, niin kuolette. Not enough energy. Nyt on vähän heikos hapes Kevini. Se yksi kuoli tonne noin. Noin. Oho, sieltä ampu. Tankkia ampu. Aika ikävä. Mistä se ampu?
jostain piilosta. Ei mennä tuhoamaan meidän tankkiin sinne. Mennään Pearsella. Ine. Joo, terve! Nyt kuolet, saatana. Mennään piiloon. Koska on täällä aika? Sergei. Paljon sä alussa autosottiin? 21, paljon mulla on? 33. Antaan selkää. Noi. Sinne kupsat jengiä. Olisiko täällä joku? Ei, mennä tuohon. Tää kaveri mennä tuohon. Noi. Johnson liikkuu tänne päin. Täällä on jossain örkki. Tuolla noin minä kyykkyy. Millerin Kevini tulee tonne. Onpa sinne vähän energiaa. Mitä helvettiä? Missähän se on se yksi ukko? Jossain piilos. Sniikkailee siellä. Tämmönen kyky. Ei hitto, mennään katsomaan tätä tankia. Siellä! Terve! Jos mennään tohon vähän. Älä ammu meidän tankki rikki. Hullu örkki. Vieres naama. Mä arvasin, että tossa käy noin. Mennään tohon, no, se ei varmaan näe mua. No way. Käydäs kattoon tuolla Renellä, mitä täällä on. No mitä? Mie luulee, että se on tuo viimeinen tuo pihalla. Joo. Mennään tuohon kulmaan kökki. Onko se yksi ruumis muuten tossa vielä toi? On se siinä. Ei oo herännyt henki. Mitenkäs nyt päästään tonne ton selkään? Mä varmaan tää takakautta. Täältähän sinne päästään, kun mennään vaan. Nyt kun on se Master Blaster -tykki, vai mikä se oli, helvetti, kaikki kuoli saman tien. Se on kyllä älytä. Ja sitä kun rupee tulee vastaan, niin sit alkaa itkettää oikeesti. Se on ihan törkeä se. Siihen vaan. Joo, tää on varmaan viimeinen. Nyt menee tankki. Älä ammu meidän ukkeleet. Humaa kautta. Tuun sun selkää ja jysäytä sinne, niin plasmalla ässi. Se on aika itse tuo hakunen toi örkki. Yritti ampua, aika sikamainen kaveri. On mullakin plasma. Ammuttiin päästä. Tylysti naama. Aika tyly jengi. Olisiko sulla viimeinen? Käydäs kattoo vielä sisältä toi Engineering Bay. Jos päästään. Seuraava ukko. Sinne vaan. Sä oot ampunut sä eteli kun mihinkään. Tää menee tonne. Siellä ei enää mitään. Olisiko täällä jotain siistiä? Kunnon sokkelo. Joku luola. Löytyisikö täältä epikluuttia? Tuskin. Joo, se oli viimeinen.
Ei me saatu eläviä. Mut hei, Elerimiin saatiin 50. Se on helvetin jees. Jep. Mennään peisiin. Me kootetaan toi tota... meidän alussa kato nyt takaisin. No. Saatiinko me mitään siistiä researchia? No eipä hirveesti. Ton plasma defense kyllä voisi tutkia tuolta kanssa. Myydäs mä ruumiita pois kaikkea tuolla semmoset turhaa shittiä. Personal armored 6 kappaletta, ne on ihan jees. UFO-pokke ostos jonkun verran 30. Myydään niitä vähän. Likaset ihmiset osti niitä. Sitten vähän korpsee. Plasmapistoolekin on ihan liikaa, niin ei tehdä mitään. Plasma riflejä, noin sinne menee. Heavy plasmaa, niitä ei myydä mihinkään. Lippaat pitää saada lisää. Laserit vois myydä kokonaan pois, niille ei kanssa tehdä mitään. Stinky Ray Misled. Niitä on siinä toisessa vekottimessa. Ei kun ei se oo. Okei, siitä saatiin pari miltsiä tossa massiin. Cool. Okei, noin tulee tota päivää, 16 tuntia. Noin, nyt mennään pistään taas vähän soutuille juttui päälle. Sinne niin, tää on hirveä määrä, no silloin oli. Tää on ihan jees saada kaikille noin armorit. Ehkä. Katsotaan riittääkö. Joo, nyt on kaikilla. Armorit päällä ja sillain. Mitäs me tehtäis tän? Voitais tehdä vähän heavy plasmaa näitä klippejä. Ihan tulee muuta vaan. 13 tuntia, no ei paha. Mitäs meillä on tää Mind Probe? Se on kohta valmis. Oho, very low. Terrorship, Snake Manei. Wow, Central Asia. Ottaas sitten tuota... meidän Interceptor number one ja tykitään sen alas, jos se saa sen kiinni. Kyllähän se saa sinne tippua. Tehrani. Nää on kyllä ikävinä, saatana iso. Noin. Se on Snake Manei, se on terrorsippi. Ja sillai. Ja vielä semmonen hemmeti iso. Large. Joo. Cool. Katsotaas toi crafti, että onks siellä kaikki. Kaikki kunnos. Porukka ei mahu. Otetaas noi... plasmat kokonaan pois tuolta noin. Siellä on K.14 heavy plasmaa. Muutama klippi lisää. Tankki on mukana, granaatteja on mukana, mutta niin me ei koskaan käytetä. Voitais ottaa pari medikittiä lisää ja ottaa granaatit pois. Joo, noista tunroidikin voidaan ottaa pois noin. Joo, kaikilla on armorit päällä. Very cool. Jeps, ei mitään. Mennään seuraavassa jaksossa tonne terrorshippiin, käydä katsoa mitä sieltä löytyy. Tuleeko turpaa? Ja sillä lailla. Alright, nähdään siellä päin ja moro moro.